Osuuspankin pikavippivirkailija Hertta täällä, hei. No moi, voisiko teillä laittaa vielä tai lainaa tai jotain, joku 400 euroa vielä? Jotain, niin. No, pystykö ottaa ihan hetken, niin mä otan noin sun tiedot tosta esille. Haloo? Haloo? Niin pystykö odottamaan? Haloo, sano jotain, onko sä siellä? Setä, ei se näe kun sä nyökyttelet, kun se on puhelin. Tyhmä ämmä kuuntele yhtään mua. Anteeksi, mitä? Et sä mitään tietoja varmaan tarvii, et jos vaan laitat vaan mobiilepeihin vaikka tähän numeroon, niin 200 vaikka. Mä kattelin noita sun tietoja, niin näyttäisi, että on perintään menossa. No ei, mitä se? 5 laskua ja... Väärin oot kattonut. ulosotossa on 7 Laittanut akkamaan se 200 sinne mobiilepeihin ja lopetat. No tarvitsee Urho ja Ykä on tulossa. Urho ja Ykä on tulossa, tarvitsee kaljaa lisää.